Onkin ääni hyvin. No niin, ja aloitellaanpa sitten pikkuhiljaa tuota koulutusta. Eli minä nappaan tuosta tuota materiaalin tuonne näkyviin noin nikkaasti. Eli siellä Teams-käytön perusteet. Ja tosiaan tervetuloa kaikille, ketkä olette saapuneet, ja sieltä saattaa vielä joitain pikkuhiljaa saapuakin paikalle, mutta se ei haittaa yhtään. Eli olen tosiaan Arko Janita, ja tänään vedän teille sitten Teams-käytön perusteet -koulutusta, eli sukelletaan sitten tuonne Teamsin ihmeelliseen maailmaan sisälle. Ja tosiaan lähdetäänpä sitten katsomaan, että mitä meillä on tänään agendana. Ja tosiaan, kuten tuossa jo aikaisemmin puhuttiin, mutta vielä niillekin, ketkä ovat tänne myöhemmin saapuneet, niin esittäkää ihmeessä tuonne chattiin kysymyksiä, jos joku alkaa mieltä siellä askarruttaa kesken koulutuksen, että minä yritän tästä poimia niitä kysymyksiä sitten aina tässä koulutuksen aikanakin. Mutta mennään sitten ihan tähän meidän agendaan, eli mitä tänään käydään läpi. Lähdetään liikkeelle siitä, että mikä se Microsoft Teams on, eli käydään hyvin lyhyesti läpi, että minkälaisesta alustasta on kyse. Sitten käydään ihan tuo Teamsin käyttöönotto ja lataaminen, eli miten saadaan sitten alusta tai sovellus tuohon käyttöön itsellemme tuohon tietokoneelle. Sitten lähdetään käymään läpi noita ominaisuuksia ja niiden käyttöä yksitellen, eli sieltähän löytyy tämmöinen keskusteluominaisuus, sitten nimenkin mukaisesti nämä tiimit, sitten kalenteri, puhelut ja tiedostot. Sitten tuolla lopuksi vielä käydään vähän tuota profiilivalikkoa ja asetuksia, ja sitten vielä lyhyesti ja ytimekkäästi, että millä tavalla tämä Teams sitten yrityskäytössä toimii ja mitkä on niin kuin sen valttikortit siellä puolella. No niin, eli sitten mikä on Microsoft Teams? Eli Microsoft Teams on tämmöinen Office 365 tiimityön keskus. Tämä alusta on julkaistu vuonna 2017, eli ei varsinaisesti mistään kamalan vanhasta alustasta ole kyse. Ja on tosiaan suunniteltu viestintään ja yhteistyöhön, joka tuosta tietenkin alustan nimestäkin jo tulee ilmi. Eli tämä on suunniteltu työyhteisön chatiksi, videotapaamista ja kokouksien järjestämiseen, ihan äänipuheluiden soittamiseen sekä tiedostojen jakoon ja säilytykseen. Tavallaan ehkä tätä Microsoft Teamsia voidaan verrata Skypeen, jos kuinka moni on Skypeä käyttänyt, mutta tässä on näitä mahdollisuuksia paljon enemmän kuin vielä siellä Skypen puolella. Eli tosiaan pystytään muun muassa jakamaan noita tiedostoja ja käymään sitten myös yksityishenkilöiden välisiä keskusteluja, että ei välttämättä tarvitse aina siellä ryhmässä keskustella. No sitten tämä Teamshän on tämä ihan perusversio on ihan täysin maksuton, eli sitä pystyy käyttämään maksuttomana versiona, mutta saatavilla on myös sitten kattavampia maksullisia versioita sitten tämmöiseen vähän niin kuin edistyneempään käyttöön. Ja tosiaan lisäsin tuohon sitten materiaaliin vielä linkin, mistä pääsette sitten katsomaan ja vertailemaan vähän noita erilaisia Teamsin versioita ja minkälaisia hintoja sieltä sitten löytyy. Mutta tässäpä on aika lailla lyhykäisyydessään se, että mitä tämä Teams on ja tarkoittaa, ja lähdetäänpä sitten katsomaan vähän enemmän sieltä käytännön tasolta, että mistä on kyse. Joo, eli sitten lähdetään Teamsin käyttöönotosta liikkeelle. Eli kun halutaan tätä Teamsia ruveta käyttämään, niin tämän sovelluksen pystyy asentamaan sekä verkosta, että sitten joillakin se voi olla automaattisesti myös tietokoneella. Esimerkiksi tässä minulla on sellainen esimerkki, että minun ihan tuo henkilökohtainen tietokoneeni päivitti itsensä automaattisesti, ja siinä samalla sitten oli asentunut tämä Teams minulle siihen koneelle ihan itsestään, että kun kyse kuitenkin Officen tuota ohjelmasta on, niin se voi myös sitten itsestään sinne tietokoneelle asennoitua. Mutta tosiaan tuohon lisäsin sitten tuon linkin, eli jos sitten jostain syystä tätä Teamsia ei siellä koneella ole, niin sen voi ladata tuosta osoitteesta. Ja toki myös selaimessa voi sitten tätä Teamsia käyttää. No, sitten kun on se
sovellus saatu sinne koneelle, niin sitten näkyy tuossa tuo keskimmäinen kuva, eli missä lukee anna työpaikan oppilaitoksen tai Microsoft-tilisi, eli sähköpostiosoite. Ja siellä, siinä on sitten tuo, että jos sinulla on jo tämä Microsoft-tili tai Teams-tili, niin voit kirjautua, ja sitten siellä alapuolella näkyy tuo täppä, että rekisteröidy ilmaiseksi. Ja nyt kun lähdetään sitten tätä Teams-tiliä, eli rekisteröintiä tekemään, niin täpätään sieltä rekisteröidy. Ja mitä se sitten siinä ensimmäisenä kysäisee, niin sähköpostiosoitetta. Eli tähän sitten kannattaa tietysti syöttää se sähköpostiosoite. Esimerkiksi jos työpaikalle tätä Teamsia suunnittelette, niin sitten tietenkin se työpaikan sähköpostiosoite. Sen jälkeen täytyy luoda sitten tälle omalle Teams-tilille tuo salasana. Ja se voidaan sitten näpytellä tosiaan tuossa vasemmanpuoleinen kuva sitä kuvastaa. Sitten kaikessa yksinkertaisuudessaan, kun ollaan sinne se käyttäjätilin sähköposti ja salasana lisätty, niin sen jälkeen tosiaan vielä viimeisiä tietoja siellä kysellään. Eli etunimi ja sukunimi ja sitten yrityksen nimi ja sitten siellä on vielä maa ja alue. Niin siihen sitten nämä tiedot, kun itsestäsi syötät ja sitten tuo on hyvä seikka huomata, että kun tuohon kirjoittaa esimerkiksi sen oman yrityksensä nimen, niin tämä Teams-alusta luo automaattisesti tälle yritykselle sitten sinne sen ensimmäisen tiimin, kun sitten sinne sovellukseen pääsee kirjautumaan sisälle, niin siellä valmiina se löytyy yrityksen nimellä. No, sitten tämä tietenkin, kun lataaminen varsinaisesti siellä selaimen puolella tapahtuu, niin sitten sinua kehotetaan avaamaan tämä työpöytäsovellus tämän parhaan kokouskokemuksen saavuttamiseksi. Eli selaimessa voi käyttää, kuten jo aiemmin mainitsin, mutta tämä Teamsin työpöytäsovellus on niin kuin se, missä suositellaan käytettäväksi ja on niin kuin näppärin käyttää. No sitten tämmöinen on sitten se kuva, kun sinne Teamsin sisälle hyppää, eli siellä meillä näkyy Erkki-esimerkki. Ja tosiaan tällä Teamsillä ei varsinaisesti ole mitään sellaista etusivua, vaan tämä Teams avaa aina sen sivun, mistä sinä olet viimeksi lähtenyt. Ja nyt näköjään ollaan siellä vasemmasta palkista, voidaan katsoa, niin siellä näkyy noita erilaisia ominaisuuksia valikossa ja ollaan siellä chatin kohdalla, eli siellä keskustelun kohdalla. Ja se tämän avaa, koska sieltä ollaan viimeksi poistuttu sitten tältä chatin kohdalta. Eli tämmöinen hyvin samannäköinen näkymä sitten joka kerta sieltä aukeaa, kun sen Teamsin päälle laittaa. Sitten ensimmäinen ominaisuus, eli tämä keskustelu, mikä varmasti täällä Teamsissa on tämä niin kuin ydinasia, mikä on hyvä hallita, kun sitä lähdetään käyttämään. Ja tässä tosiaan näkyy tuo sama ikkuna, mikä äsken avautui, kun tuota Teamsia avataan. Eli lähdetään vaikka tuolta vasemmasta ylälaidasta käymään läpi näitä erilaisia ominaisuuksia, mitä täältä keskustelusta löytyy. Eli siellä näkyy tuolla hakukentän vieressä vasemmalla tuollainen pieni kynänkuva, ja sieltä voidaan siis aloittaa uusi keskustelu. Eli nyt tässä minun esimerkkikuvassani näkyy jo, että siellä on Erkki-esimerkin kanssa keskusteltu, mutta mikäli meillä ei siellä vielä mitään keskustelua olisi, niin tuosta kynää klikkaamalla se sitten avaa meille siihen valikon, että kenen kanssa halutaan lähteä keskustelemaan. Sinne voi syöttää haluamansa yhteystiedon nimen ja aloittaa sitten uuden Teams-keskustelun. Sitten siellä seuraavana näkyy nuoli menee tuonne tiedostot-kohtaan. Eli siellä keskustelun ylälaidassa sen yhteystiedon nimen alla on noita erilaisia valikoita ja siellä tosiaan toisena tuo tiedostot. Ja tämä on nyt semmoinen paikka, että kun täällä Teamsissa voidaan keskustellessa toisten kanssa jakaa erilaisia tiedostoja, Word-tiedostoja, PowerPointteja, kaikenlaisia tiedostoja, mitä vaan haluaa ja keksii, niin ne tiedostot sitten tulevat näkyviin tänne.
Ja tässä kohtaa haluan painottaa, että nämä tiedostot, mitkä näkyy tässä Erkki-esimerkin keskusteluruudulla, niin tosiaan näkyvät vain ja ainoastaan sitten minulle ja Erkki-esimerkille. No sitten siinä on seuraavana tuo organisaationäkymä. Tämä on semmoinen kohta, mitä ei ehkä tässä peruskäytössä niin paljon välttämättä tarvita tai tule ilmi, mutta tässä on enemmän tällainen isommille organisaatioille suunnattu tämä organisaation näkymä. Eli tänne voidaan esimerkiksi syöttää organisaatiokaavio, jolloin kun sinä vaikka aloitat keskustelun uuden henkilön kanssa, niin sinä näet, että missä tasolla tai asteella se ihminen sitten siellä organisaatiokaaviossa sijaitsee. No sitten siinä kun mennään seuraava nuoli oikealle, niin siinä lukee toiminta. Ja tämä on sellainen, että sitten kun täällä Teamsissa voidaan sinne yhteisiin tiimeihin ja kanaviin lisätä viestejä ja tärkeitä asioita ja huomautuksia, niin ne näkyvät täällä toiminnassa. Eli käytännössä kun minä juttelen nyt Erkki-esimerkin kanssa, niin kun minä klikkaan tuonne toimintavälilehdelle, niin se tarkoittaa sitä, että minä näen, jos Erkki-esimerkki esimerkiksi on sitten jakanut jotakin meidän yhteiseen kanavaan, niin pystyn sieltä seuraamaan, että onko sitten tämä minun keskustelukumppanini ollut aktiivinen sitten esimerkiksi organisaation tai yrityksen yhteisissä kanavissa. Sitten siinä toiminnan vieressä oikealla näkyy tuommoinen pieni plusmerkki. Ja siitä voidaan sitten lisätä noita välilehtiä tänne keskusteluun. Eli esimerkiksi voidaan lisätä erilaisia sovelluksia, vaikka Notes, mikäli joku on sitä käyttänyt. Eli tällainen muistiinpanosovellus. Täällä Teamsissa on monia näitä erilaisia sovelluksia, joita voidaan käyttää. Ja niitä pystyy sitten tähän välilehtiin lisäämään sillä tavalla, että esimerkiksi kun sen muistiinpanot lisää tänne välilehdelle, niin sitten tämän keskustelun molemmat käyttäjät voivat lisätä sinne haluamiaan muistiinpanoja tai linkata tärkeitä linkkejä, että ne sitten pysyy siellä tallessa. Sitten jos siirrytään sinne oikealle niihin pieniin kuvakkeisiin, mitkä näkyy siellä yläkulmassa, niin lähdetään vaikka siitä vasemmanpuoleisesta liikkeelle, niin siellä näkyy tuommoinen pieni videokamerakuva, ja siitä voidaan sitten ottaa videopuhelu. Ja tämähän tarkoittaa sitä, että jos minä nyt vaikka tämän näppäimistöni näpyttelyn sijaan haluaisin vaikka tälle Erkille sitten soittaa, niin voisin tuon videopuhelun tuolta käynnistää, ja sitten voitaisiin ihan niin sanotusti kasvotusten keskustella vaikkapa tärkeistä työasioista. Sitten siinä seuraavana on oikealla se äänipuhelu, eli tuommoinen pieni luurinkuva. Ja siitä kohti minä voisin sitten soittaa äänipuhelun tälle minun keskustelukumppanilleni, mikä esimerkiksi minulla on sellainen asia, että voi olla vähän raskas ja pitkä kirjoittaa tuohon keskusteluikkunaan, mutta sitten vaikka ei ole oikea paikka videopuhelulle, niin pelkän äänipuhelunkin pystyy soittamaan. Sitten tuolla näkyy näytön jakaminen. Siellä näköjään ilmestyi ensimmäinen kysymys. Joo, Tiina täällä esitti kysymyksen, että ei näy tuota toimintanäppäimen jälkeen tuota plusmerkkiä. Niin onko sillä tavalla, että oletko tuolla, kun katsot tuota vasenta valikkoa tuolla ihan kuvan vasemmassa laidassa, niin oletko tuolla chat-ikkunassa vai oletko sattumalta tuolla tiimit-ikkunassa jonkun tiimin kohdalla keskustelussa? Okei. Siinä tapauksessa nyt täytyy sanoa, että en ole aikaisemmin törmännyt. Eli Teamsissähän on sillä tavalla, toki jos on sellainen ryhmäkeskustelu, jonka omistaja sinä et varsinaisesti ole, niin silloin välttämättä sinulla ei sitä plusmerkkiä näy. Eli esimerkiksi tiimien sisäisissä ryhmäkeskusteluissa, niin se tavallaan tiimin omistaja on ainut, joka voi niitä välilehtiä sinne lisätä, eli onko kyseessä ryhmäkeskustelu? Okei. No siinä tapauksessa
jos kokeilet sitä, että lisäät sinne esimerkiksi nyt jonkun tuota keskustelun, niin ilmestyykö se sitten sinne tuota sitten, jos aloitat ikään kuin vaikka jonkun kanssa sen keskustelun, niin syntyykö sinne se plusmerkki? Se on paras neuvo, mitä voin nyt tähän hetkeen antaa. En ole itse törmännyt, ettei tuota plussaa tuolla näkyisi. Mutta kokeile sitä ja jatketaan sillä välin tässä eteenpäin, niin katsotaan löytyisikö se sitten sieltä vielä. No niin, jes, hieno juttu. Eli sinne ilmestyi plussa. Eli tosiaan tietenkään, jos ei tätä keskustelua ole vielä avattu, niin silloinhan ei sitten varsinaisesti voi sinne sitä välilehteäkään lisätä. Eli totta kai pitää olla siellä sitten joku keskustelu. Mutta tuota, jatketaan sitten eteenpäin. Eli siellä jäätiin tuohon äänipuheluun, niin siitä sitten seuraava on tuo näytön jakaminen. Eli jos minulla sitten olisi joku sellainen, mitä minä haluaisin sinne jakaa, niin minä voisin tuosta sen napata ja sitten Erkille näyttää, että mitä minulla täällä omalla ruudulla oikein näkyy. Sitten siellä ihan oikeassa ylänurkassa, melkein siellä poistumisraksin alapuolella näkyy tuo lisää henkilöitä. Ja se on sitten sellainen, mistä minä voin halutessani tähän keskusteluikkunaan sitten lisätä myös jonkun muun. Esimerkiksi jos minulla on vaikka asiaa Erkille ja Maijalle, niin minä voin sitten Maija vielä lisätä tähän, niin saadaan yhdessä sitten ryhmäkeskustelussa pohtia tätä asiaa. Sitten kun siirrytään tuonne alas, niin siellä lukeekin, että vasemmalla tuo vasemmanpuoleinen nuoli, että kirjoita uusi viesti. Eli nyt jos minä sitten haluan tähän jonkun viestin kirjoittaa tähän keskusteluikkunaan, niin minä napautan tuohon kursiivin ja sinne rustaille viestin ja painan joko tuolta oikeasta pienestä nuolesta, mikä juuri tuolla alareunassa kuvassa näkyy, tai sitten ihan enterillä lähtee. Maija ei näe sitten aikaisempia keskusteluja. Eli kun lisätään joku henkilö, niin se sitten tulee tavallaan voimaan siitä hetkestä, kun hän on astunut tänne. Sitten tuossa alapuolella hyvin kuvan alalaidassa näkyy noita tuommoisia pieniä kuvakkeita, niin siellä on erilaisia tällaisia toimintoja, eli keskusteluun voidaan lisätä muun muassa noita tiedostoja, mitkä olikin tuolla ylävälilehdillä, ja kun sen jonkun tiedoston lisää, niin se sitten sinne tiedostot välilehden alle tulee näkyviin. Sitten voidaan lisätä emoji, tarra, GIF-animaatio ja monenlaisia muita erilaisia ominaisuuksia, mitä sitten sieltä voi tutkailla eteenpäin, kun haluaa lähteä jotain vähän erilaista kuin tekstisisältöä pelkästään sinne syöttämään. No sitten päästään näihin varsinaisiin tiimeihin, eli mikä tuosta Teams-nimestä tuleekin. Eli tässä on nytten ikään kuin tämä esimerkki ruutu tästä, kun tuolta vasemmalta valikosta siirrytään yksi pykälä alaspäin tuohon tiimit-kohtaan. Eli tuossa vasemmalla näkyy tuo valkoinen sarake, jossa lukee tiimit. Ja siihen tulee alle sitten kaikki ne tiimit, mitä siellä teillä yrityksessä esimerkiksi on. Ja näitä tiimejähän voi luoda monia. Eli nyt siellä on meillä yksi tuommoinen esimerkkitiimi ja sitten siinä alapuolella on tuo yritys X-tiimi. Ja sitten tähän on oikealle avautuu aina tietenkin sitten tuo keskusteluikkuna, eli tällä hetkellä ollaan yritys X:n yleinen keskusteluikkunassa. Ja tosiaan tuo yleinen, mikä tuossa alla näkyy, niin on sellainen Teams-kanava, joita voidaan sitten vielä näiden tiimien alle luoda useita lisää. Eli siellä voisi esimerkiksi tuolla yritys X-tiimin alla olla kanava yleinen ja siellä voisi olla esimerkiksi myynnille oma kanava tai vaikka projektoinnille oma kanava tai ihan mille tahansa esimerkiksi yrityksen osastolle oma kanava, jossa sitten sen kanavan henkilöt ja keskusteluun osallistuvat voivat keskustella omista asioista ja sitten muun muassa tämä yleinen olisi vaikka sellainen, missä keskustellaan vain yleisistä yrityksen asioista, mitkä koskee kaikkia ja täytyy tiedottaa vaikka jotain. Ja tosiaan siellä täällä tiimienkin keskusteluikkunassa näkyy tuolla ylhäällä noita välilehtiä, eli siellä samalla tavalla tiedostot ovat näkyvissä, eli siellä näkyy sitten kaikki tämän kanavan kesken jaetut tiedostot, ja sitten tuolla näkyy vielä tuo muu niin kuin wiki, ja se on nyt yksi näistä niin sovelluksista, mitä sieltä
voidaan lisätä sitten niitä välilehtiä, eli Wiki on tämmöinen muistiinpano sovellus, joka tuonne kun avataan, niin sinne voi sitten lisätä esimerkiksi tärkeitä muistiinpanoja ja linkkejä tai huomioita, mitä sitten kaikkien tämän tiimin alla olevan kanavien jäsenten pitää sieltä sitten huomioida. Mutta muuten tämä keskusteluikkuna myös näillä tiimeillä toimii täysin samalla tavalla kuin sitten tuossa äskeisessä ikkunassa, mikä oli sitten vain kahdenkeskisiin keskusteluihin. No sitten tässä nyt päästään siihen tiimin luomiseen. Eli jos sitten meillä onkin tarve luoda se uusi tiimi, niin tuolla tiimiluettelon alla näkyy punaisella ympyröity tuossa ensimmäisessä kuvassa tuommoinen liity tiimiin tai luo tiimi. Ja sitten valitaan tietenkin, kun tiimiä halutaan luoda, että luo tiimi sieltä. Ja sen jälkeen voidaan luoda täysin uusi tiimi tai perustaa tiimi jo jonkin vanhan ryhmän tai tiimin pohjalle. Esimerkiksi jos meillä on vaikka siellä projektiryhmässä täysin samat henkilöt kuin ketkä olisi siellä myyntiryhmässä, niin voidaan luoda sitten nämä tästä toisesta tiimistä vain sitten tavallaan kopio, mutta eri nimellä, niin sitten eri tiimeissä voidaan keskustella eri asioista, niin ei mene sitten asiayhteydet sekaisin. Mutta siinä tosiaan näkyy tuo tiimin luomisen, miten lähdetään liikkeelle. Sitten kun jatketaan tätä tiimin luomista, niin siellä näkyy sitten, että annetaan ensimmäisenä tietenkin tiimille sitten nimi. Eli esimerkiksi olisiko se nyt vaikka sitten se myynti, mikä on tämän meidän esimerkkitiimin nimi. Ja sitten voidaan valita, että luodaanko yksityinen tiimi vai julkinen tiimi. Eli yksityinen on tällainen, mihin ihmiset tarvitsevat sitten oikeuden liittyäkseen, ja julkinen on sellainen, johon kaikki organisaation jäsenet sitten voivat liittyä. Sitten vielä lopuksi lisätään niitä henkilöitä sinne tiimiin. Eli tämä vaihe on sellainen, että voidaan myös toki ohittaa, jos jostain syystä ei tässä vaiheessa vielä haluta sinne ketään lisätä. Mutta sitten tuohon, kun ruvetaan kirjoittamaan niitä nimiä, niin sieltä sitten voidaan laittaa täppää niiden kohdalle, ketkä halutaan sitten tiimiin lisätä. Sitten kanavan luominen tiimille. Eli tosiaan äsken näkyykin siellä meillä oli niitä tiimejä ja sitten siinä alapuolella oli se yleinen ja sitten sinne voidaan luoda vaikka se myyntikanava. Niin nyt sitten tässä on meillä siihen malliesimerkki, eli miten se tapahtuu. Eli siellä kanavan vieressä on aina semmoinen pieni pistevalikko siellä oikealla. Ja siitä kun valitaan, täpätään sitä ja valitaan tuolta, että lisää kanava, niin pystytään luomaan uusi tällainen tiimin alla oleva kanava. Ja sitten täytetään vain kanavaa koskevat tiedot, eli tietenkin kanavan nimi ja sitten vaikka lyhyt kuvaus, että mitä siellä kanavassa oikein tapahtuu ja minkälaisista asioista siellä vaikkapa keskustellaan. Ja sen jälkeen klikataan sitten lisää ja meillä on siellä sitten uusi kanava tiimin alla. No tässä sitten näkyy tämä, että kun tosiaan äsken tuossa jo puhuttiinkin siitä, että miten niitä välilehtiä pystyy lisäämään ja mainitsin, että siinä on eroa, että onko sitten se tiimin omistaja vai pelkästään jäsenenä siellä, niin tässä näkyy nyt sitten tämä tavallaan omistajanäkymä. Eli kun minä olen perustanut tämän esimerkkitiimin, niin silloin minä olen tämän esimerkkitiimin omistaja. Ja tässä sitten näkyy, miltä se minulle näyttää se. Näyttää se tiiminäkymä, eli siinä näkyy se omistaja ja sitten sieltä näkyy rooli ja voidaan lisätä jäseniä ja seurata kanavia ja asetukset löytyy ja analytiikka. Ja sitten jos joku haluaa tähän minun tiimiini liittyä, kun kyseessä on yksityinen tiimi, niin silloin tuolla näkyy myös odottavat pyynnöt, jos joku haluaa sinne liittyä. Ja sitten tuossa alla näkyy vielä tuo, että jos täällä jäseniä täällä minun tiimissä olisi, niin heidän nimet sitten näkyy tuossa alapuolella luettelona. Kaikki tiimin asetukset pystytään klikkaamaan sieltä, kun tavallaan tiimin vieressä on se kolme pistettä. Ja sitten kuten tässäkin näkyy, niin tuolla asetukset kohdassa pystytään sitten hallinnoimaan näitä tiimin asetuksia, niin sieltä voidaan muuttaa sitä yksityisyyttä ja julkisuutta. Tosiaan Sirpa tuolla kysyi, että miten yleisen tiimin voi muuttaa yksityiseksi,
niin tuolta asetuksien kautta pystytään se tekemään. Mutta sitä ei tässä valitettavasti tässä koulutusmateriaalissa erikseen ole käyty läpi, että miten se tapahtuu. Omistajia voi lisätä, eli tuolta pystyy noita rooleja muokkaamaan, niin esimerkiksi jos vaikka minä olen tämän luonut ja sitten minulla on täällä tuota joku toinen käyttäjä, joka voisi myös lisätä jäseniä ja toimia ikään kuin omistajana, niin roolia pystyy sitä kautta muokkaamaan. Sitten siirrytään täällä ominaisuuteen kuin kalenteri. Eli tosiaan tuolla vasemmassa valikossa liikutaan näitä ominaisuuksia koko ajan alaspäin. Ja nyt ollaan päästy. Joo. Eli Tiina laittoi tuolla alhaalla vielä viestiä, että ei ymmärtänyt ihan sitä kanavan merkitystä, niin tosiaan tämä voidaan ajatella semmoisina tasoina ikään kuin tämä Teams. Eli meillä voi olla se ylätasotiimi, joka voi olla esimerkiksi, se tiimi voi olla vaikka meidän yrityksen nimi. Eli se tiimi on meidän yritys, vaikka yritys X on se tiimi. Ja sitten siihen tiimin alapuolelle voidaan luoda niitä tavallaan semmoisia alakanavia, jotka sitten ikään kuin on näitä erillisiä keskusteluikkunoita ja ryhmiä, jotka toimii sitten siellä tiimin alapuolella. Eli esimerkiksi yritys X:n alle voitaisiin luoda kanava myynti, joka koskettaa sitten vaikka myyntihenkilökuntaa ja siellä käsitellään myynnin asioita. Ja sitten voidaan sen alapuolelle lisätä vaikka toinenkin kanava, joka olisi sitten vaikka projektit. Ja sitten siellä voidaan käsitellä niitä projektin asioita. Eli tavallaan nämä kanavat ovat siitä tiimistä se seuraava alataso, millä tavalla voidaan sitten jaotella niitä ihmisiä eri ryhmiin. Jes, hieno juttu. No niin, tämä selkeni. Hyvä. Hyviä kysymyksiä on tähän mennessä ollut. Ja tosiaan kysykää vaan, jos joku tulee, jää askarruttamaan tai jotenkin epäselvästi tulee esille. Alakanavien määrä. En itse asiassa ole ihan varma, onko siellä minkäänlaista rajoitusta siihen, että onko niillä kanavien määrällä joku maksimimäärä, mutta veikkaisin, että siellä ei minkäänlaista sellaista rajoitusta ole. Mutta tämän asian voin tuota selvittää ja laittaa sitten vielä vaikka tästä Merjalle tietoa, niin se tulee sitten, tai Minnalle tietoa, ja sitten se tulee sitä kautta vielä teille. Mutta en ihan ole nyt varma, mutta en usko, että sellaista vastaan tulee, että liian monta kanavaa siellä olisi. Eli kyllä varmasti voi monta luoda. Mutta jatketaan sitten tuota tähän kalenteriin. Eli tämä Teamsin kalenterihan toimii sitten synkronoidusti tuon Outlook-kalenterin kanssa. Jos kovin moni teistä esimerkiksi tätä Officen Outlook-kalenteria käyttää, niin tänne synkronoituu näkyviin kaikki ne Outlookin kalenteroidut menot, jotka sitten näkyy tällä tavalla, miten tässä näkyy nyt näitä liiloja, laatikoita, niin tällä tavalla sitten ilmestyy sinne näkyviin ne kaikki kalenterin menot. Ja tosiaan tähän kalenteriin voidaan myös lisätä uusia kokouksia tuplaklikkaamalla jotakin kohtaa, tyhjää kohtaa tuossa kalenterissa, ja siihen sitten saadaan lisättyä tällainen kokous tai muu tapahtuma. Ja tosiaan tuolla minä olenkin ympyröinyt tuonne, että järjestä kokous, eli on kaksi vaihtoehtoa, eli voidaan tosiaan tehdä tällainen ajoitettu kokous, tai sitten voidaan järjestää kokous nyt heti. Ja tässä seuraavaksi käydään sitten tämä kokouksen järjestäminen läpi. Eli noin kokouksista, niin ensimmäisenä käydään läpi tämä, että mitenkä minä heti sitten järjestän sen kokouksen, jos minusta siltä tuntuu, että minä haluan sen samoin teen laittaa, niin kun sieltä äskeisestä näkymästä klikataan sitä järjestä kokous nyt, niin ensimmäisenä tulee näkyviin tämä vasemmanpuoleinen ikkuna, jossa näkyy tuo numero 1. Eli täällä lukee, että tapaaminen järjestäjän esimerkki kanssa. Ja tämä on sitten semmoinen kohta, missä valitaan nämä ääni- ja videoasetukset sitten tälle tapaamiselle. Ja jos vaikka lähdetään sieltä vasemmasta liikkeelle, niin siinä voidaan sitten tuota täppää muuttamalla niin käynnistää videokuva. Eli tietenkin jos halutaan videopalaveria pitää, niin silloin se kamera siellä päällä olla täytyy, niin tuosta se saadaan. Ja sitten kun meillä on se videokuva päällä, niin tuosta oikealta heti vierestä voidaan sumentaa tausta. Eli kun meillä esimerkiksi siinä
videolla sitten joku henkilö näkyy, niin tämä automaattisesti ikään kuin sumentaa sitä taustaa, jotta se fokus on enemmän sitten siinä henkilössä, joka siinä kameran edessä puhuu. Sitten siitä heti oikealle taas eteenpäin, niin löytyy vaimennan mikrofoni. Eli toki välillä aina vaikka palaverinkin aikana, niin voi olla tarvetta sitten sulkea se mikrofoni aina hetkellisesti, niin tästä sitten täppäämällä voidaan valita, että käynnistetäänkö vai suljetaanko mikrofoni. Ja sitten kun ollaan nämä kaikki ääni- ja videoasetukset tässä muokattu, niin voidaan liittyä sitten sinne kokoukseen tuosta keskellä olevasta liilasta liity nyt -nappulasta. Ja toki sellainen huomio myös näissä asetuksissa tässä vaiheessa, että tuossa kokousnäkymässähän voidaan myös aina sitten sammuttaa videokuvaa tai paimentaa mikrofoni tai tehdä muuta muokkauksia, että ei sillä tavalla ei haittaa vaikka tässä vaiheessa, vaikka videokuva jäisi käynnistämättä. Sitten tuossa oikealla kuvassa 2 näkyy sitten tämä varsinainen Teams-kokouksen kuva, miltä se sitten näyttää, kun siellä kokouksessa ollaan sisällä. Eli tuossa toki ensimmäisenä nyt lukee, että olet ainoa osallistuja. Ja tässä sitten, jos täällä olisi muita osallistujia nytten täällä meidän Teams-kokouksessa, niin siinä sitten näkyisi listattuna noita eri nimiä ja osallistujia. Ja sitten sieltä lähdetään taas vasemmalta liikkeelle, niin kuten tosiaan äsken totesin, niin voidaan sitä videokuvaa myös sen kokouksen aikana niin käynnistää tai sitten vastaavasti sammuttaa. Tässä esimerkissä nyt kuten näkyy, niin siellähän ei videokuvaa tällä hetkellä päällä ole ollut, niin siellä musta tausta sitten vaan näkyy. Sitten siinä on myös tuo vaimennan mikrofonivalinta, eli mikrofonikin voidaan kesken sitten vaimentaa tai laittaa takaisin päälle. Sitten mikä tässä Teamsissa on erittäin hyvä ominaisuus esimerkiksi tämän kokouksen pidon kannalta on tämä näytön jakaminen. Eli tästä täpästä voidaan jakaa sitten näyttö niille kokoukseen osallistujille esimerkiksi jos vaikka pidetään viikoittaista palaveria tämän Teamsin kautta ja meillä on sitten siellä etäosallistujia, ketkä eivät välttämättä paikalla ole ja käydään vaikka jotakin tärkeitä lukuja tai muita tilastoja läpi, niin sitten voidaan jakaa tämä järjestäjän näkymä sitten niille muille osallistujille, jotka sitten näkevät, että mitä siellä näytöllä näkyy. Esimerkiksi joku Excel-taulukko voidaan siellä jakaa tai muuta. Sitten tuossa näkyy tuo 3 pistettä ja se tarkoittaa tämmöistä kuin lisää toimintoja. Eli sieltä sitten löytyy alta erilaisia valintoja esimerkiksi, että voidaan vaikka laittaa tuohon viereen semmoinen muistiinpanoikkuna, jossa sitten samalla tämän kokouksen aikana pystyy kirjoittamaan muistiinpanoja ylös, että mitä kokouksessa on käyty. Samoiten sitten sieltä saadaan keskustelukin näkyville, jos haluaa siellä sitten muiden osallistujien kanssa tuolla sivussa keskustella. Ja mikä sitten myös hyvin semmoisena tärkeänä asiana täällä lisää toimintoja alla on, niin on tämä kokouksen nauhoittaminen, eli näitä Teams-kokouksiahan voidaan nauhoittaa. Ja täällä lisätoimintoja valikon alla sitten on se, että aloita nauhoitus. Ja siitä kun klikataan, niin tosiaan alkaa nauhuri siellä pyörimään ja se sitten nappaa tallenteen siitä kokouksesta. Ja sitten kokouksen päättyessä, niin sieltä voidaan myös käydä tämä nauhoitus sulkemassa, niin sitten on saatu tallenne tästä Teams-kokouksesta ja sitten voidaan se säilyttää, jos joku ei vaikka kokoukseen ole paikalle päässyt. Sitten tuolla oikealle, kun lähdetään, niin siellä sitten näkyy vielä tuollaiset täpät, missä on vähän niin kuin tuommoinen ihmiset ja sitten tuommoinen keskusteluikkuna, niin sieltä voidaan sitten valita, että näytä tai piilota keskustelu tai osallistujat. Eli tuolla oikealla näkyy tällä hetkellä tuo ihmiset kohta, niin siellä on tuo osallistujat ikkuna sitten avoinna. Eli siinä näkyisi listana kaikki kokouksen osallistujat, jos niitä enemmän kuin tämä 1 olisi. Ja sitten mikä tässä osallistujissa kannattaa ottaa huomioon, niin vain tämä kokouksen järjestäjä pystyy sitten niitä
niitä osallistujia tänne hyväksymään. Ja siellä tulikin sitten kysymys, että kun kirjoitan muistiinpanoja, näkyykö ne kaikille? Tämä on sellainen asia itse asiassa, tämä muistiinpanoikkuna, että itse en henkilökohtaisesti ole tätä koskaan käyttänyt Teamsissa itse, mutta tiedän sen verran, että kun tämä keskustelu tästä sitten, tai tämä kokous on päättynyt, niin sitten tälle luodaan semmoinen oma keskustelu, jossa tulee sitten tämä muistiinpanot välilehti, että voiko sinne sitten lisätä erikseen ne omat muistiinpanot vai tulevatko ne sinne automaattisesti. Mutta tämä on semmoinen asia myös, minkä minä voin tuosta sitten selvittää, kun en varsinaisesti käytännön kautta ole itse tähän törmännyt. Tähän kokousmuotoon, mutta minä selvittelen tämän ja laitan sitten tiedon tulemaan, kun katson, että onko näin. Mutta voisin luulla, että ne muistiinpanot ovat henkilökohtaiset ja ne sitten jaetaan lopulle ryhmälle, jos niin halutaan. Sitten tuolla oikealla näkyy tuo punainen luurikuva, eli sieltä voidaan sitten lopettaa tämä puhelu, kun kaikki asiat on loppuun käsitelty. Siinä tämä kokouksen järjestäminen heti. No sitten siellähän oli siellä kalenterissa myös se vaihtoehto, että voi luoda sen ajoitetun kokouksen. Eli jos ei välttämättä haluta sitä kokousta siinä samassa hetkessä järjestää, niin sitten kun sieltä klikataan, että uusi kokous, niin se avaa tällaisen ikkunan. Eli ikään kuin tällaisena kalenterimerkintänä sitten luodaan se kokous. Eli annetaan sieltä tietenkin otsikko ja paikka ja ajankohta sitten sille ja voidaan kutsua sitten henkilöitä ja lisätä tietoja, että mitä tämä kokous esimerkiksi koskee. Ja mikä kannattaa tässä myös ottaa huomioon, niin on se, että kun esimerkiksi Outlookin kalenterissa luo vaikka tällaista kokousta siellä tai kalenterimerkintää, niin sieltähän voidaan myös suoraan järjestää tällainen Teams-kokous, mihin sitten voidaan kutsua osallistujia mukaan. Ja näiden osallistujien ei kaikkien tarvitse olla esimerkiksi Teamsin rekisteröityneitä käyttäjiä. Eli kun minulla vaikka joku asiakas on, kenen kanssa pitäisi etäyhteys ottaa, mutta hänellä ei tätä Teamsia käytössä ole, niin kun minä sieltä Outlook-kalenterin kautta laitan hänelle kalenterikutsun tällaiseen Teams-kokoukseen, niin hänelle tulee siitä tällainen linkki, mistä hän pääsee sitten selaimen kautta osallistumaan, eli ei välttämättä tarvitse tätä Teamsia sitten olla hänellä käytössä. Se on ihan myös todella hyvä ominaisuus tässä, että ei pystytään tavallaan näitä etäkokouksia myös järjestämään sellaisten asiakkaiden tai yhteistyökumppaneiden kanssa, kenellä ei välttämättä tätä Teamsia ole käytössä. Sitten puhelut kohta seuraavana. Eli täällä kaikessa yksinkertaisuudessaan näkyy kaikki puhelut, mitä on käyty. Sitten tähän tulee pikavalinta, eli jos siellä on tällaisia suosikkeja, niin ne tulevat tähän näkyviin. Ja sitten voidaan luoda myös uusi ryhmä ja soittaa tietenkin sitten tälle ryhmälle. Ja tuolla puhelut-ikkunan alalaidassa näkyy tuo soita puhelukohta, josta sitten voidaan se uusi puhelu aloittaa, eli siihen kenttään kirjoitetaan se haluamamme yhteystiedon nimi, ja sitten halutaanko soittaa se ääni- vai videopuhelu, ja sitten voidaan sinne lisätä myös useita henkilöitä, eli ei tarvitse tuohon kenttään vain yhtä henkilöä kirjoittaa, vaan siihen pystyy myös listana kirjoittamaan useamman eri henkilön nimen, jolloin se puhelu sitten tapahtuu useiden henkilöiden kesken. Mutta tämä on tämä puhelut-osio hyvin, hyvin tällainen yksinkertainen ja samantapainen kuin esimerkiksi ihan puhelimissa muutenkin, että pikavalinta siihen tulee näkyviin ja historia ja sieltä nähdään soitetut puhelut. Sitten täällä tuli, että voiko ulkopuolisen asiakkaan ottaa mukaan Teamsin keskusteluihin, eli kyllä. Näihin Teamsin eri kanaviin voidaan lisätä tällaisia vierailijoita, eli ei tarvitse välttämättä olla teidän yrityksen
yksi työntekijä, vaan voidaan myös tällaisia vierailevia osallistujia ottaa, jotka sitten voivat esimerkiksi ottaa osaa vain yhden teidän tiimin kanavan keskusteluun ja nähdä siellä ne tiedostot. Eli kyllä, kyllä pystyy ottamaan myös ulkopuolisen mukaan kanavan keskusteluun. Ja sitten tällä, kun siirrytään taas siellä vasemmassa valikossa alaspäin, niin ollaan täällä tiedostot kohdassa. Eli näkyykö puheluosiossa olemassa olevat Officen yhteystietoja vai pitääkö ne luoda aina erikseen? Eli siellä yhteystiedoissa näkyy ne sinun Teamsin ikään kuin yhteystiedot. Eli kaikki, jos sinulla esimerkiksi olet jossain tiimissä ja siellä on henkilöitä, niin he näkyvät siellä sinun yhteystiedoissasi sitten, kun niitä puheluja lähdetään soittamaan. Ja sitä kautta myös sitten nuo suosikit siellä syntyy, että esimerkiksi kenelle kaikista eniten vaikka keskustelet, niin he sitten usein tuohon suosikkeihin nousevat. Ja sitten tosiaan tänne tiedostojen puolelle. Eli tässä tiedostoissa, niin tämä kasaa sitten kaikki ne tiedostot, mitä siellä sinun Teamsissasi on näkynyt ja pyörii. Eli tosiaan tässä nyt, mikä meillä ensimmäisenä on näkyvissä, niin on viimeisimmät. Eli tosiaan tähän sitten listautuu ne viimeisimmät tiedostot, jotka sinä esimerkiksi olet vaikka ladannut tai sitten avannut siellä Teamsissa. Näkyy tiedostomuoto, eli onko se vaikka PowerPoint tai Word tai mikä muu tahansa tiedosto. Ja sitten siellä näkyy viimeinen muokkauspäivä, eli milloin sinne viimeksi muokkauksia on tehty. Ja tietenkin semmoinen, mikä näissä tiedostoissa kannattaa ottaa huomioon, niin on se, että esimerkiksi kun siellä yhteisissä kanavissa niitä tiedostoja sitten muokataan, niin nehän tallentuvat automaattisesti ne muutokset sitten myöskin tänne. Eli täällä Teamsin puolella voidaan myös muokata sitten tiedostoa ja se tallentuu sinne sitten automaattisesti. Sitten tuolla vasemmalla tosiaan näkyy tuo Microsoft Teams, sitten siellä on lataukset, eli siellä näkyy ladatut tiedostot ja sitten nuo tiimeissä jaetut tiedostot. Ja kaikki tosiaan kerätään sitten tähän yhteen läjään niin sanotusti, niin esimerkiksi jos on vaikka avannut jonkun tiedoston vähän aikaa sitten ja ei meinaa millään sitä muualta löytää, niin tästä viimeisimmät kansiosta varmasti löytyy. Ja sitten, päästään tänne profiilivalikko ja asetukset kohtaan. Eli tämä profiilivalikko aukeaa sieltä, kun ollaan vaikka siinä aloituskuvassa ja siellä tosiaan tuolla ylhäällä näkyykin vähän tuossa ensimmäisessä kapeammassa kuvassa tuota liilaa palkkia, niin siinä näkyy tuo pieni ukkelin kuva. Niin miten tallennetaan ja ladataan uusi tiedostoliite? Joo, siellä itse asiassa on hyvä kysymys. Eli siellä kun oltiin keskusteluikkunassa aikaisemmin katsomassa niitä itse asiassa peruutetaanpa sen verran, niin minäpäs näytän täältä, miten se toimii. Katsotaans minä tuolta. Eli kun esimerkiksi tuollainen uusi tiedostoliite halutaan lisätä keskusteluun, taikka sitten joko kahdenkeskiseen keskusteluun tai ryhmäkeskusteluun, niin tuolla kirjoita viesti laatikon alapuolella, kun näkyy nuo pienet ikonit, niin siellä näkyy tuo tuommoinen pieni liitteen merkki, samannäköinen merkki, mikä on esimerkiksi sähköpostin liitetiedostoa lisätessä. Niin siitä kun napataan, niin siitä sitten aukeaa vaihtoehto, että voidaan joko selata tietokoneelta tiedostoa, minkä haluaa sitten tänne Teamsiin ladata, tai sitten voidaan myös liittää tietenkin täältä Teamsin sisältä niitä tiedostoja sitten paikasta A paikkaan B. Eli tuolta, onko tuo nyt sitten hakaneulan kohdalta, voidaan se tiedosto uusi lisätä tänne. Sitten palataan takaisin tänne, jatketaan vielä, mihin jäätiin. Katsotaanpas, oliko tuossa. Joo, eli profiilivalikko ja asetukset. Ja taisin siihen jäädä, että mitenkä tuo profiilivalikko sitten sieltä avataan, niin
tuolta yläpalkista, mikä on tuommoinen liilanvärinen, niin siellä on tuo pieni ukkelin kuva. Niin sieltä kun klikataan tuosta ympyrästä, niin aukeaa sitten tämä tavallaan oman käyttäjän profiilivalikko. Eli siinä näkyy sitten tietenkin se nimi. Ja sitten siellä näkyy myös tuo Teamsin versio, että onko se ilmaisversio vai maksullinen versio vai mikä. Ja sitten siinä näkyykin alla sitten tuota listaa. Ja mitä nyt minä täältä olen poiminut, niin tuossa esimerkiksi näkyy tuo profiilin tila, eli tällä hetkellä siellä näkyy tuo tavoitettavissa. Niin sitä pystytään tuosta muokkaamaan esimerkiksi tilaksi, että poissa. Jos sinä et ole täällä Teamsissa paikalla, niin voit vaihtaa sen tilan, että olet poistunut, niin silloin työkaverit tietää, että sinä et täällä paikalla ole ja sitten eivät välttämättä laitakaan viestiä. Ja tosiaan tässä Teamsissa on myös sellainen kohta, että anteeksi, nyt minä luen tuolta kommenttia, niin minä ihan jäädin tässä samalla. Eli tosiaan joo, puheluosiossa yhteystietoja, niin ne on ne Teamsin yhteystiedot, mitkä sinne puheluosioon tulee näkyviin. Kyllä. Ja tosiaan tästä tilasta, niin sitä olin tuossa äsken sanomassa, että kun, jos vaikka me ollaan poistuttu täältä omalta käyttäjätililtä tältä Teamsista, että ei vaikka työpäivän päätteeksi enää olla kirjautuneena tähän Teamsiin sisälle, niin sitten jos joku minulle sillä tavalla sinne viestiä laittaa, että minä en paikalla ole, niin minulle tulee myös sitten sinne sähköpostiin ilmoitus, että joku on minua siellä Teamsissa tavoitellut silloin, kun minä en paikalla ole ollut. Ja tällä tavalla sitten myöskään ne viestit, mitkä on tullut silloin, kun siellä paikalla ei olla, niin eivät mene ohitse. Eli tosiaan tulee sähköposti-ilmoitus, jos joku on minua siellä tavoitellut, kun en paikalla ole ollut. Mutta tosiaan tavoitettavissa tilaa silloin aina, kun ollaan tavoitettavissa, ja toki sitten voidaan valita esimerkiksi tilaa, että älä häiritse, jos vaikka on menossa joku tärkeä kokous ja silloin ei missään nimessä sitten mielellään mitään viestejä sinne samaan aikaan tipu, niin sieltä kun siirretään tilaa, niin sitten kaikki Teamsin käyttäjät siellä muutkin tietävät, että eivät välttämättä sitten häiritse. No sitten tietenkin, mikä on myös tärkeää, niin täältä päästään sitten tuonne asetuksiin ja siellä asetuksien kautta sitten voidaan säätää esimerkiksi tällaista ulkoasullista asiaa, mikä näkyy sitten tuossa oikealla tuo asetusikkuna. Eli sieltä voidaan vaihtaa tämä vaalea tausta tai sitten voidaan vaihtaa vähän tummin tummempi. Se on sitten ihan mikä kenenkin silmää miellyttää ja mistä on helpoin sitten se tieto lukea, kun siellä on eri värinen tausta. Ja sitten tietenkin, mikä täällä asetuksissa on yksi semmoinen tärkeä, niin on nuo ilmoitusasetukset. Eli Teamsissa on näitä ilmoituksia sitten, mitä voidaan hallinnoida. Eli sieltä tulee, juuri äskenkin mainitsin sen sähköposti-ilmoituksen. Ja sitten myös esimerkiksi vaikka tuolla verkossa jossain surffailee ja Teams siellä taustalla on auki, mutta ei välttämättä ole tämä varsinainen Teams-alustan ikkuna avoinna, niin sitten tuonne tavallaan tietokoneen alabanneriin, eli tuonne oikeaan alakulmaan tietokoneessa, niin napsahtaa sitten semmoinen laatikko auki, missä sitten näkyy, että joku on siellä Teamsissa sinua tavoitellut, ja sitten tämän ilmoituksen laatua voidaan myös täältä asetuksien kautta sitten muokata, että näkyykö siinä esimerkiksi suoraan se viestin sisältö, vai näkyykö siinä vaan, että hei, sinulla on uusi viesti Teamsissa. Ja tämähän on tietysti ihan hyvä sillä tavalla, että jos esimerkiksi Teamsin kautta sellaisia viestejä tulee, minkä ei esimerkiksi asiakastapaamisen aikana tarvitse siihen näytölle lävähtää, niin se ei sitten siihen tule näkyviin. Mutta tosiaan asetuksien kautta voidaan kaikkia profiilin asetuksia hallinnoida ihan ulkoasusta näihin ilmoituksiin ja muihinkin tärkeämpiin asioihin sitten. Eli täältä löytyy sitten avaimet kaikkiin sellaisiin asioihin. Sitten mennäänpäs eteenpäin. Eli sitten mitä olen vielä tähän loppuun koonnut tähän meidän koulutusmateriaaliin, niin tällaisia ihan lyhyitä ja ytimekkäitä asioita, että miksi tämä Teams sitten yrityskäytössä niin hyvin toimii.
Joo, eli siellä tosiaan tuli kysymys, että saako vanhoja keskusteluja poistettua, niin kyllä saa poistettua keskusteluja ja pystyy myös piilottamaan kanavia ja piilottamaan keskusteluja sieltä, että ne ei välttämättä siellä sivupalkissa sitten aina näy. Esimerkiksi jos siellä on joku sellainen kanava, mitä ei halua näkyviin, niin sen voi poistaa. Tai sitten jos on joku keskustelu, mikä ei halua, että se siellä näkyy, niin sen voi myös piilottaa. Mutta joo, palataan tähän Teams-yrityskäytössä Dialle, eli mikä sitten kiteytettynä tekee tästä Teamsista niin hyvän yrityskäyttöön? No, tässä edellähän on tietysti tullut jo monenlaisia seikkoja, miksi tämä on erittäin tehokas tiimityöskentelyn väline. Eli se, että pystytään jaottelemaan sitten esimerkiksi yrityksen sisällä ihmisiä eri ryhmiin, eri tiimeihin, eri kanaviin, missä voidaan sitten viestiä aina sille tietylle työyhteisön osalle esimerkiksi niistä tärkeistä asioista niin, että sitten kaikille ei sitä samaa tietotulvaa tule välttämättä, jos ei se kaikkia sillä tavalla koske. No sitten tietenkin hyvin tämmöinen helppo ja nopea tapa viestiä eri sidosryhmien välillä. Eli kun täällä voidaan sitten asiakkaidenkin kanssa viestiä ja järjestää niitä kokouksia, voidaan ihan yhdenkin työkaverin kanssa kahden kesken keskustella. Ja tietenkin tämä Teams on siitä myöskin mukava, että tämän tosiaan saa myös puhelimelle sitten asennettua. Eli pystyy myös puhelimen välityksellä sitten Teamsissa keskustelemaan, vaikka jos jostain syystä ei tietokoneen äärellä ole, niin työkaverille tai sitten sille tietylle kanavalle voi viestiä laittaa sitten myös puhelimen välityksellä. No sitten, mikä ainakin joissakin työpaikoissa voi olla, niin työrauhaa tukee tämä Teams-sovellus siinä mielessä, että aina jos on jotakin asiaa, niin ei välttämättä tarvitse sinne työkaverin työpisteelle lähteä sitä asiaa selvittämään tai edes sitä puhelinta nostaa, että vaan voi ihan laittaa täällä Teamsissa sitten viestiä, että moi, että saanko vähän häiritä, että minulla olisi tällainen kysymys. Ja sitten siellä pystytään kuitenkin hyvin laajasti niitä eri asioita läpi käymään, että ei välttämättä tarvitse aina sitten nousta siitä penkistä ja lähteä sitten keskustelemaan, varsinkin jos esimerkiksi avokonttorissa työskennellään, niin tämän kautta on näppärä sitten jutella, niin ei tarvitse huudella sitten pöydistä toisiin. Ja tietenkin sitten tämä helpottaa tiedostojen jakoa ja säilyttämistä, eli kun täällä pystytään jakamaan niitä tärkeitä tiedostoja sitten työyhteisön sisällä, ja myöskin säilyttämään niitä niin, että ne on aina kaikilla näkyvissä. Esimerkiksi jos on joku tärkeä tilasto tai joku vaikka työvuorolista, mikä voidaan sitten tänne jakaa, niin se on siellä tietyllä kanavalla tai tiimillä kaikilla näkyvissä ja jokainen pääsee siihen sitten käsiksi. Ja tosiaan kuten mainitsinkin, niin sitten niitä pystytään myös muokkailemaan niitä tiedostoja. Eli siellä voidaan vaikka yhteistä tällaista muistiinpanoa pitää vaikka jostain asiasta, johon jokainen voi sitten käydä itse listaamassa tärkeitä asioita. Ja siinä mielessä myös, että ei aina tarvitse välttämättä niitä tärkeitä asioita sieltä sähköpostin kautta laittaa, vaan voidaan esimerkiksi tänne Teamsiin jakaa ne tiedostot, eikä tarvitse sitten sähköpostiviestiin aina kirjoittaa erikseen ja laittaa liitetiedostoa, vaan voidaan lisätä ne tiedostot Teams-keskusteluun ja siinä samalla vaikka käsitellä se asia nopeasti ja vaivattomasti. Mutta siinä on niin kuin lyhyesti ja ytimekkäästi tämä Teamsin yrityskäyttö ja miksi tämä on niin hyvä siihen. Ja sitten juurikin käytiin tämä läpi, että miten tätä peruskäytössä tätä Teamsia käytetään ja on kyllä näppärä. Ja meillä täällä, meinullakin tämä on päivittäisessä käytössä työssä tämä Teams ja toimii kyllä erittäin hyvin, että voin sen puolesta puhua. Mutta sitten minun tämä varsinainen koulutusmateriaali päättyy tähän, mutta sitten voitaisiin siirtyä tänne kysymyksien puoleen ja sinne näköjään oli tullutkin. Joo, kyllä. Eli siellä onkin tullut kysymys, että olisiko tämän koulutuksen voinut pitää Teamsissa. Niin kyllä olisi voinut pitää myös Teamsissa. Ja siellä olisin minä voinut samalla tavalla sitten jakaa tämän oman esitykseni sitten kaikille osallistujille ja siellä oltaisiin voitu myös tämä kokous pitää, että kyllä, aivan. Mutta sitten, jos nyt tulee mieleen vielä kysymyksiä, niin laittakaa vaan tulemaan, minä yritän parhaani mukaan niihin vastailla.
Eli onko Teamsissa maksimäärää paljon, kun sinne voi osallistua? Nyt en ulkoa muista, onko siellä maksimimäärää, kuinka paljon voi osallistua, mutta ei minun, ei nyt. Hetkinen, kun minä yritän kelata, mutta ei nyt ainakaan tule mieleen, että siellä maksimimäärää olisi, mutta minä voin tämän myös selvittää, niin se voidaan sitten laittaa sieltä Minnan kautta tulemaan teille. Mutta minun ei ainakaan näin sanotaanko, että oman kokemuksen kautta niin ei ole ikinä maksimimäärä vastaan tullut Teamsissa, että olisi sanonut, että nyt kokouksessa on liikaa ihmisiä, että jonkun pitää sieltä paikalta poistua. Onko ladattava koulutusmateriaali? Ei kun hetkinen, miten keskustelijoiden poistaminen käytännössä tapahtuu? Eli keskustelun poistaminen varmastikin tapahtuu. Siellä ainakin voi piilottaa sen keskustelun sillä tavalla, että kun siinä keskusteluikkuna näkyy siinä vasemmalla, eli ei se varsinainen, missä viestit näkyy, vaan siinä vasemmalla näkyy se jonkun henkilön nimi, kenen kanssa sinä sitä keskustelua olet käynyt, niin siinä vieressä on semmoinen 3 pistettä, niin pystyykö sieltä valikosta sen keskustelun poistamaan? Ja sitten oli tuo ladattava koulutusmateriaali sellainen, jonka voi jakaa esim. Työkavereille vai onko se tarkoitettu vain koulutukseen osallistuneille. Eli joo, kun se Teams-tallenteen sieltä ulos saa, niin sen voi sitten jakaa ihan kenelle haluaa. Näin minä olen sen käsittänyt, eli se Teams-materiaalin lataaminen täytyy sitten heittää Teamsista ihan ulkopuolelle. Se on vähän semmoinen monimutkaisempi prosessi ja sitä ei tähän ihan peruskoulutukseen mukaan sen takia otettu, mutta se voidaan sieltä kyllä sitten ladata ja minun mielestä se voidaan sitten myös jakaa se koulutus muillekin. Joo, ja sitten siellä on, että näytätkö, miten uusi tiedosto lisätään tietokoneelta johonkin Teamsin kansioon. Valitettavasti minä en tästä kautta pysty sitä näyttämään suoraan, että miten se tapahtuu, kun minulla tässä tosiaan vaan tämä esitysmateriaali on auki, niin minä en pysty siihen nyt käsiksi pääsemään. Mutta kun sinä olet siellä tietyn ryhmän alla tai kanavan alla, niin kun sinä sinne keskusteluun lisäät, niin sinne pystyt lisäämään sen tiedoston, jolla se tulee sinne tiedostoikkunan näkyviin. Ja kun menet sitten sinne ihan sen tietyn kanavan alla sinne tiedostot välilehdelle, niin sieltäkin pitäisi minun mielestä pystyä se tiedosto sinne erikseen tiputtamaan. Niin nämä on ohjeet. Tuleeko sitten vielä mieleen kysymyksiä ja olenko osannut vastata tähän mennessä kysymyksiin niin, että niistä on ollut teille apua? Ja tosiaan siellä niitä muutamia selvitettäviä asioita oli, kuten se maksimiosallistujamäärä ja samoin sitten se kanavien maksimimääräkin voidaan sitten vielä selvittää erikseen. Eli tätä koulutusmateriaalia saako jakaa muille? Kyllä, totta kai saa jakaa. Kokouksen voi järjestää niiden valitsemiensa henkilöiden kesken, eli sinne voi ihan valita itse, että ketä haluaa. Ja toki voi tietylle yritykselle tai tietylle kanavalle tai tiimille järjestää kokouksen, mutta pystyy myös usean eri organisaation henkilöiden kesken järjestämään sen kokouksen, kun sinne vaan näpyttelee, että ketään mukaan haluaa ottaa, niin he kaikki sitten sinne kokoukseen pääsevät osallistumaan. Sitten tuleeko vielä mieleen kysymyksiä tai kommentteja? Toki saa antaa myös kommenttia koulutuksesta, että oliko selkeä materiaali, tuliko sieltä uusia asioita ja auttaako Teamsin käytössä?
Kiitoksia palautteesta. Kiitos, kiitos. Hyvä, jos sieltä jotain uuttakin on tarttunut mukaan, että silloin ollaan hyvin onnistuttu, jos tästä on uusia juttuja saanut napattua ja on tarttunut Teamsista uutta. Joo, ja sitten tästä, onko koulutukselle tulossa jatkoa, niin osaako siellä Minna vastata tähän paremmin? Ja sitten joku vielä laittoikin siellä kysymyksestä, mistä ne kokoukset löytyy, niin tosiaan, eli kun olet järjestänyt sen kokouksen vaikkapa, niin se kokous ilmestyy sinne keskusteluikkunaan sen jälkeen, kun kokous on päättynyt. Ja tosiaan siellä voidaan vielä jatkaa sitten sitä keskustelua sitten kokouksen jälkeenkin, ja sinne tosiaan voidaan liittää myös niitä muistiinpanoja ja muuta, että se sinne keskusteluikkunaan tai sinne, missä näkyy ne henkilöt, kenen kanssa olet keskustellut, heistä se lista, niin sinne sitten perään ikään kuin uutena keskusteluna ilmestyy se kokous, mikä on järjestetty. Hienoa, että siellä on asiat selkeytynyt tämän myötä, ja tosiaan on tullut jotain uuttakin siellä sitten näihin. Ja jos jotain uutta on tarttunut Teamsin käytöstä mukaan, niin sehän on loistavaa. Ja siellä taisi kokouksetkin sitten löytyä, että mistä niitä sitten voi selailla, kun on niitä pitänyt.